No niin, tervetuloa tänne Vuosaaren Kolumbukseen Fregattiin. Me olemme jatkamassa täällä vaaliväittelyä. Tässä on Janne Hällinen vasemmalle ja Eija-Riina Vartiainen kristillisdemokraattista oikealle. Ja sanokaa nyt kameralle vielä nimi ja numero ja puolue. Janne. Joo, eli Janne Hällinen 189 kokoomus. Eija-Riina Vartiainen 804 sitoutunut KD. No niin, ja sitten yleisiä kysymyksiä. Olkaa hyvä. Joo, eli tästä joukkoliikenteestä ja kysyit näitä ehdokkailta sitä jokerin kakkosta. Mielestäni on siis, se saatu nyt siis törkeitä, kun ollaan kehittämässä jokerin kakkosta, kun jokerin yhtostakään ei pyörittää täysin. Oletteko tietoisia, että mitkä kokovälineet saa ajaa jokerin yhtostakaan pitkin edustajan tai ehdokkaan ja Mossi myös? Joo, eli mä toistan vielä kysymyksen kameralle. Eli kysymys oli, yleisesti tuli kysymys, että mitä meitä ehdokkaat ovat Jokeri kakkosesta, kun Jokeri ykkönen toimii nykyään huonosti. Ja, siis sitä ei hyödynnetä. Niin, että sitä ei hyödynnetä. Se on tyhjyyttä siellä, sitä ei käytetä. Joo. Joudut tähän väliin ruuhka-aikana, ainakin on ihan sopivasti väkeä. Eli yleisöstä tulee kysymyksiä. Sitten oli vielä... Pannetaan ehdokkaat ääni. Olkaa hyvä, Janne. Joo, siis mun kokemus itse, mitä olen käyttänyt Jokeria, on kyllä ollut, niin siinä on ollut kyllä matkustajia aina. Ei ole koskaan ollut semmoista tunnetta, että se ei olisi jotenkin alimitoitettu tai ylimitoitettu. Mutta tämä on todellakin mun henkilökohtainen kokemus. Mulla ei ole mitään faktaa tästä asiasta. Mä luulen, että yleisöstä mietittiin sitä, että esimerkiksi taksit ei saa ajaa sitä kaikilta osin. Kyllä, nimenomaan tätä. Elikkä siis siltä osin, mitä muutama pätkä on, missä ei, että voisi hyödyntää, niin kuin esimerkiksi ajatellaan Viikistä Oulun kylää, niin kyllä sen väliin voisi taksille antaa. No saman tien niin joukkoliikennestä kysymys ja joukkoliikenne, niin joukkoliikennekatu Valilan laakso, kyllä vai ei? Ei. Ei mitään sen? Ei. Ei raitiovaunuka? Ei vielä tässä vaiheessa. Raitiovaunu. Saako bussitoja? No en ole mikään suuri bussien fani, mutta olisihan se parempi kuin ei mitään. No niin. Selvä. Mennään sitten seuraavaan kysymykseen. Kysymys kuuluu, että nuorisotakuu lupaa työn kautta opiskelun kautta kuntoutuksen entä asunnon. Eli milloin nähdään tällaista? Ja Eija-Riina, tämä oli sun kysymys, niin ole hyvä, saat aloittaa. Niin, lähinnä olisin kysynyt, tämä oli niin kuin näitä, mitä Janne näkee sen tilanteen, että kun vuoden alusta, siis ensi vuoden alusta alkaa nuorisotakuu alle 24-vuotiaille opiskelupaikka, kuntoutus tai työpaikka, niin miten Janne näkee sen, että jos nyt syrjäytynyt nuori saa jonkun näistä, niin mitenkäs asunto, miten sinä näet, että ne asunnot hörjetään? Joo, siis asuntokysymys on tämmöinen ikuisuusongelma ja itse opiskelijana tai opiskelijan politiikassa mukana olleena kyllä tiedän, että Helsingissähän se tilanne on aivan kestämätön. Joka syksy tuhansia opiskelijoita siis on ilman asuntoa silloin kun opinnot alkaa. Mutta mitään niin kuin varsinaista lääkettä, ihmelääkettä mulla ei siinä asiaa ole. Et mulla en osaa kyllä vastata suoraan kysymykseen. No, itse ajattelen, että Helsingin kaupunki voisi olla semmoinen pilotti, että pistetä saman tien myös se asuntotakuu siihen päälle. Mutta mistä ne asuvat? Se on se kysymys. No niitähän äsken päätettiin jo rakentaa lisää. Nyt ei kyllä kumpikaan hirveän niin kun tarkkaan sanoa, että minne niitä voidaan rakentaa. Että, nyt olisi hyvä tarkentaa vähän, minne rakennetaan. No se olisi tiivis rakentaminen niille paikoille, missä rakentamista on. Ja ehkä myös asuntopolitiikassa pikkasen, että niitä nuoria ehkä järkeistää myös asuntojonoja. Joo, siis kyllä kaupungin on rakennettava ehdottomasti lisää semmoisia asuntoja, kun nuorillakin on varaa. Koska eihän yksityisellä sektorilla juurikaan pysty asumaan. Eli esimerkiksi opintotuella, puhumattakaan mistään muista tuista. Ja edelleen mä rakentaisin sinne Pasilaan. Joo, ja paljon. Joo, ja sitten näitä valtion tuettuja säätiöitä, niin heille pikkasen voitaisiin tätä vuokratarkistusta vaatia. Mitä se tarkoitti? Että pikkasen ei ihan... Nehän pitäisi olla, että ei voittoa tavoittelemattomia, mutta se välillä tuntuu, että kyllä ne taitaa bisnestä tehdä.
kyllähän se näin on. Että meillä on niin valtion säätiöitä ja tota, ne, mikä olisi niin ongelma ja mikä, miten sen pitäisi korjata? Se voittoa. Tavoittamaton tarkoittaa myös voittoa tavoittamatonta. Eli ei sit, niillä asunnoilla ei tehdä bisnestä, vaan oikeasti annetaan asunnot käyttöön. Ja... Okei, okay, mikä? Ja vuokratarkoja. Oletko esimerkiksi nuorisasuntosäätiöstä? Ihan kaikista. Sulla oli nuorisosäätiöstä joku esimerkki vai tota... Ei ole se kysynyt, tarkoittaa juuri näitä. Ei tarkoita ihan VVO-tasapoja ja näitä kaikkia. Joo, mä itse asun satolla, että tiedän kyllä ongelman. No mikä sinun ongelma? Liian kallis. Liian kallis? Kyllä, ehdottomasti liian kallis. No paljon sulla on vuokra? 900 euroa. No se on aika paljon. Kahdelle hengelle. No se on paljon. Vuosaaressa. Joo, ja itse asun asumispalvelusäätiöllä ja tuota, niin 1300, niin 99 Vuosaaressa. Mitäs tota opiskelija-asuntoasiat sitten ratkaistaan? Tota, no HS tekee varmasti sen, mikä se kykenee nykyisillä resursseilla. Muista kaupungin pitäisi olla mukana siinä tuottamassa edullisia asuntoja. Ja sillä, jos kaupunki on vahvemmin mukana vuokramarkkinoilla, niin silloin myös yksityinen sektori pystyy joutuu varmaan painostuksen kohteeksi laskemaan hintoja. Jaha, haluaisitko niinku kontteina opiskelijat vai? No Vuosaaristamasta tällä hetkellä aika paljon kontteja. Joo, siis en tiedä, oletteko tutustunut, mutta tuolla keskustassahan on tämä esimerkki, tällainen opiskelijakotikontti. Onko tuttu? Kyllä olen kuullut. Joo. Siis sitähän kaavaillaan tämmöistä konttiasumista väliaikaisratkaisuksi tähän asuntopulaan. Muuten hyvä, mutta kyllä mä olen silleen havainnut, että tässä maassa on vähän paha tapa siinä, että jos jotain tehdään väliaikaisesti, niin sitä tuleekin pysyvä. Ja se taas on, en mä missään nimessä halua laittaa ihmisiä asemaan pysyvästi kontteihin. Eikö se olisi hyvä, että saisi liikuteltua samalla paikkojen? Maisema vaihtuu. Kyllä, kyllä. Ei olisi tylsää. No ei sekään hirveän edulliselta kuulosta. Joo. No tota... Niin, opiskelijoiden asumisessahan on tullut ongelma siitä ajalta, kun itse olen opiskellut, niin on se, että tuota, niin opiskelijoiden kotipaikka on tullut opiskelupaikan mukaan, että silloin ennen vanhaahan sitä ei saanut edes asumispaikkaa vaihtaa, eli silloin tuota, niin nyt on Helsingillä kuitenkin nämä myös sitten tulevat verorahat näitä opiskelijoita, että kyllä mun mielestä heidän asumisen tukeminen on ihan kannattavaa. Joo, se on helsinkiläisistä noin 11% on korkeakouluopiskelijoita. Se on aika paljon. Puhumattakaan niistä opiskelijoista, jotka asuu täällä, mutta eivät ole kirjoilla. Niin. No milloin me saadaan Vuosaareen yliopiston kampus? Yliopiston kampus Vuosaareen? No. En olisi itse ainakaan heti ensimmäisenä tänne sellaista. Älä sykkuule, eikö Myllypurohan olla laittanut joku ammattikorkeakoulu? Joo, kyllä. Toi Metropolian pääkaupus. Mikäs sopisi tänne näin? Sopisiko logistiikka-ammattikorkeakoulu? Tuossa on tuo logistiikka keskus. No periaatteessa, mutta itse taas kannatan korkeakoulujen kohdalla ylipäätään keskittämistä ja hallinnon keskittämistä yksiin suurempiin yksiköihin. Tosi onhan väläytelty, että minkä takia Helsingin yliopisto on Helsingin keskustassa. Sen sijaan, että se olisi vaikka jossain Sipoonkorvassa. Tai Vuosaareen. No, siirretään Helsingin yliopisto Vuosaareen. Tehdään tänne sen oikein kunnon kampus Otaniemen tyyliin. Ei ollut vaalilupaus. No millä tavalla tahansa tuota, niin Vuosaaren imakoa ja tuota, niin, tarkoitan myös niin kuin yrittäjiä ja muiden silmissä, niin tuota, saadaan nousemaan, niin jos nyt on joku oppilaitos on mahdollista. Kyllähän tänne pitäisi ainakin saada edes keskiasteen opiskelua. Ei tarvitse lähteä pois täältä. Minkä tyyppistä keskiasteesta? Sä heitit sen logistiikka, oli tuossa ihan hyvä, tietysti satama, mutta tuota, niin, kyllä me kumminkin ollaan 40 000 asukkaan tytärkaupunki, niin kyllä täällä ihan peruspalveluihinkin tarvitaan väkeä, eli ihan oma ala, sosiaali- ja terveyspuolta ihan voisi olla. Eli jonkun sosiaali- ja terveysalan niin oppilaitosta? Joo, niin. Tota, tästä kun päästiin näihin niin alueellisiin palveluihin, niin sitten on varmaan pari sanaa aihetta niin nostaa esiin kirjastoista. Tässä oli semmoinen juttu, että Helsingin uutisissa oli kysely siitä, että miten niin eri ehdokkaat suhtautuu eri kirjastoihin. Ja, minä olin sitten varmaan niin ainoita siellä, jotka oli sanonut sillä tavalla, että, niin kuin, että en välttämättä kannata kaikkia lähikirjastoja. Ja sitten se demarit tietysti pääsi niin kuin tökkimään ja sanomaan, että, niin kuin, että Mäntylahti halusi lukea Vuosaaren kirjassa, no en halua, se pitää selvittää. Ja kysymys tässä oli siitä, että jos meillä Helsingin kaupungissa on 45 kappaletta kirjastoja, eli väkilukuun suhteutettuna yksi kirjasto per 13 000 henkeä,
Ja nyt vaalikentillä on tullut sellaista ideaa esille, että pitäisikö Vuosaareen perustaa niin kuin uusia kirjastoja Merirastilaan ja vanhan Vuosaaren puolelle. Ja tähän mä suhtaudun varauksellisesti. Vuosaaren asukaspohja, niin kuin vajaa 40 000 asukasta, riittää aika hyvin siihen, että meillä on yksi kappale kirjastoja, se on nykyaikainen ja uusi. Ja sitten mä mieluummin niin kuin kehittäisin tällaista niin kuin vahvaa alueellista keskuskirjastoa, joita tästä Itä-Helsingin tapauksessa ja erityisesti Vuosaaren tapauksessa niin on Vuosaari ja Itäkeskus. Mutta kysytään meidän ehdokkaalta mielipidettä kirjastopalveluista. Janne, ole hyvä. No siis mun mielestä kirjastot on yksi tärkeimmistä palveluista, mitä kunta tarjoaa, koska itse on niin koulutuksen ja sivistyksen puolesta puhuja kyllä. En mä lähtisi kyllä Vuosaareen niin useampia kirjastoja rakentamaan, mutta niin kirjastot on semmoinen, mikä pitää olla saavutettavissa. Asupa missä päin kaupunkia tahansa. Se on monelle, voi olla monelle vanhukselle esimerkiksi henkireikä, jossa käydään tapaamassa ihmisiä lukemassa se päivänlehti, niin silloin pitää olla kyllä hyvien kulkujen päässä ja lyhyiden matkojen päässä. Et Vuosaaressa kyllä pääsee, Merirastilasta pääsee, vanhan Vuosaaren puolta pääsee täällä. Joo, onneksi on saatu tuo hyvä uusi kirjasto, kun muistaa edellisenkin, niin onhan se nyt vähän nykyaikaisempi. Mutta tarvitseeko sen olla aina niin laajamittaista sitten, että sen voisi tosiaan sen päivänlehden luku olla siis pienimuotoisena, että ei se nyt tarkoita semmoista isoa hehtaarinalia tai heti tehdä. Mutta niin itse sympaattisesti sattuneessa syystä, kun olen hyvin Roihuvuoren kirjaston, kun olen lapset käynyt siellä koulun, niin siinä on yksi sympaattinen pieni kirjasto ihan ihmisten kulttuurilla, että sen tyyppisiä pieniä. Mutta ei minäkään nyt tänne ihan heti lisää kirjastoja ole rakentamassa. Että mutta sitten täytyy huolehtia oikeasti, että kaikki pääsee kirjastoon. Että helposti me sanotaan, että pääsee Merirastilasta ja vanhasta Vuosaaresta tai tuolta vanhan pohjoiselta Ostaritakin, niin se matka on joillekin jo liian pitkä. Miten se ratkaisi sitten näin? No just tällä tavalla, että olisi mahdollisesti tämmöisiä olohuonetyyppisiä, jossa olisi päivänlehtiä ja vähän pientä vaikkumaa kirjallisuutta. Ja sitten ei pidä unohtaa, että meillähän kulkee kirjastoauto, kun on sanaa maalu, jossa minä olen oppinut kirjoittamaan. Janne, miltä kuulosti olohuonekirjasto? Joo, vähän samantyylistä ratkaisua itsekin on pyöritellyt päässä. Koska kuitenkin tämä kirjoja saa tilattua eri kirjastoista niin kuin sinne omaan pisteeseen. Voisiko se olla vaikka paikana äärikioski, jossa kirja voi nuota ja palauttaa? Ei, koska sinne taas ei saada sitä olohuonetyylistä ratkaisua, jossa voi lukea mitä päivälle. Se voisi olla jotain fregatti. No, sitä kannattaa sitten ehdottaa varmaan rakitaloitsijalle. Sen verran pitää mainostaa tätä paikkaa, että täällä on tavattoman hyvät lihapullat. Kannattaa syödä brevatin jälkeen. Mainoskatto. Kyllä. Nyt pistetään itse asiassa tekninen mainoskatko, eli kameramies painaa starttia ja stoppia taas.